Se, miten mä päädyin ravintolatöihin ja kokkikouluun, niin se lähti siitä, että mulla on aika vahva toi urheilutausta junnuna ja tuun urheilukaupungista Lahdesta. Ja sitä kautta jotenkin yhtäkkiä alkoi niinku ravintolat ja ruoka kiinnostaa. Ja mä en tiedä, oliko se sellainen, että mä muistan ainakin yhden laskettelureissun, me oltiin Fajan kanssa ja mä näin sellaiset isot äijät, oli vähän niinku merirosvon näköisiä siellä keittiössä ja ne oli hyvä meininki ja ne vähän läpsi tarjoilijat pyllyille ja naureskeli siellä. Et mä ajattelin, että jos musta ei urheilija tuu, niin musta ihan varmasti tulee kokki, koska toi niinku näyttää kivalta ja saat käsitellä kaikki hienoja raaka-aineita ja tavallaan nauttii elämästä samalla kun sä oot töissä, niin se jotenkin tuntuu ihan omalta jutulta ja sitten mä päätin kokeilla sitä ja nyt ollaan tässä 20 vuotta ravintola-alalla.